Terve kaikille. No, tämmöistä vähän yöllistä sanomaa tässä samalla kun ajelen kotia päin. Uskovissa ihmisissä, seurakunnissa, uskovissa yhteisöissä. Toimii tosi voimakkaasti myöskin vihollisen voimat ja haluaa ottaa vallan seurakunnissa. On viime päivinä ollut paljon ihan todella järkyttävän asian kanssa tekemisissä. Vihollisen henkivaltojen alla olevat ihmiset tulee seurakuntiin ja noukkii sieltä niitä, jotka on helppo eksyttää, jotka on vasta uskoon tulleita, jotka on vasta saanut kokea uudesti syntymisen, jotka ei vielä erota hyvää pahasta. Niin täällä Lahdessa on johdateltu nuoria, muutama mieshenkilö on johdattanut nuoria ihmisiä niin todella syvälle saatanan valtakunnan asioihin. Siellä on tosi sairaita asioita tapahtunut. Alistamista, henkistä alistamista. Niin syvälle alistettu näitä nuoria naisia, että heistä on tullut myöskin tavallaan niin kuin seksuaalisesti tosi vaikea puhua tästä. En mä viitti sanoa ääneen enempää. Olin just muutama tunnin juttelemassa tämmöisen ihmisen kanssa, joka on päässyt pois siitä porukasta. Hän kertoi, mitä kaikkea siellä tehdään. Hän kertoo, kuinka todellista on saatanan valtakunta ja kuinka todellista se on, että saatana yrittää eksyttää vasta uskoon tulleita. Tämä video on nyt kaikille teille, jotka olette pitemmän aikaa ollut uskossa. Ja kaikille teille, jotka olette ollut uskossa ja te näette. Tämä video ei ole noin 80% uskovista, jotka on ihan sokeita ja jotka kuvittelee, että mitä niin todellista ei ole olemassa, jotka elää se, mutta se jossain hölynpöly turvallisessa semmoitteessa taivaan isä on Jeesus on Jeesus, mutta ei ymmärrä sitä, kuinka todellista se on se vihollisen valta. Tämä on tarkoitettu teille noin pienelle osalle uskovista, jotka näkee kummankin puolen. Jos te näette siinä uskoyhteydessä, missä te liikutte, että siellä joku yrittää eksyttää ja te ette puutu siinä, mä voin sanoa, että hävetkää. Jos te odotatte jotain Jumalan ihmettä, että Jumala jotenkin ihmeellisesti puuttuu siihen asiaan. Te olette Jumalan ihmeitä. Lammastarhassa oli 99 ja yksi oli eksynyt. Mitä teki paimen? Paimen lähti etsiä sitä yhtä ja jätti ne 99 sinne aitauksen sisälle, joka oli turvassa. Ja löysi sen yhden sieltä montun pohjalta takertuneena siihen piikkipensaaseen ohdakkeisiin. Ja nosti harteilleen tämän eksyneen lampaan. Ja vei turvassa sinne aitaukseen olkapäillään. Jos sä oot semmonen uskova, että sä näet oikeesti, että sä näet tämän kaiken, tämän hyvän ja pahan, niin sun tehtävä on paimia lähteä hakemaan se lammas sieltä montun pohjalta. Ja jos sä yrität selitellä jotenkin tän, että tänään ei just kerkeä tai ehkä Jumala tekee, niin se on hengellistä
laiskuutta, mukavuuden haluisuutta. Se tulee sun lihasta. Sun liha ei tykkää, että sä joudut näkee vaivaa ja joudut ehkä vaaraan. Tai ihan kuin Jumala ei olisi mukana siinä, jos sä lähdet hakemaan lammasta, eksynyttä lammasta. Mä oon kyllästynyt siihen, jotka semmoitteeseen uskovaisuuteen, että ne on pelkkää löysiä sanoja. Mä oon kyllästynyt siihen, että se on pelkkää ilmaa. Jumala on kutsunut meidät sanan tekijöiksi, jotka näkee, etkä kuulee. Kaikki ei näe. Valtaosalle jos joku hullu tulee sekoilee seurakuntaan, niin valtaosa luulee, että se on pyhässä hengessä, ihkuloi. Sitten murto-osa näkee, että toihan on jotain ihan muuta. Ja sen murto-osan on aika tuoda äänensä nyt kuuluville. Koko Suomen seurakunnan on muututtava. Oikeasti muututtava. Olisiko Jeesus jättänyt puuttumatta asioihin? Olisiko Jeesus jättänyt menemättä hakee se eksyneen lampaan? Ja jos me ollaan Jeesuksen seuraajia, niin seurataan sitten. Mä oon liian läheltä nähnyt, kuinka seurakunta antaa vaan ihmisten saatanan huseerata, eikä siihen puututa. Se on hengellistä sokeutta, hengellistä laiskuutta. Jos se on sokeutta, niin silloinhan ei voi nähdä. Mutta jos se on laiskuutta, niin se on julmetun karmivaa laiskuutta, semmoista ällöttävää. Täällä ihmisiä tuhoutuu sen takia, kun uskova ei jaksa, ettei vaan oma elämä, ettei siihen tule. Tässä on ihan tarpeeksi omassakin elämässä, ei tässä halua enää ylimääräisiä armeja. Pitäisi kuolla omalle lihalle. Täällä on kaikenlaista. Yksi semmonen oikein niin kuin näitä rupeaa olemaan aika paljon tämmöisiä ihmisiä, jotka ei suostu olemaan omalla paikallaan, vaan haluaa olla suurempia. Tuntuu olevan niin, että tämä hengellinen skene ja seurakuntaskene on täynnä ihmisiä, jotka ei suostu nöyrtyä sinne pienelle kasvun paikalle, missä Jumala voisi eheyttää, parantaa, opettaa, kasvattaa, nöyryyttää, vaan halutaan heti olla jotain suuria johtajia ja opettajia. Tämmöiset ihmiset, jotka ylentää itsensä liian nopeasti, ne saa karmeita aikaiseksi. Ne saa tosi karmeita aikaiseksi. Täällä on ihmisiä, jotka on mieleltään tosi sairaita, mutta ne kokee jotenkin, että mun tehtävä olla pastori tai mun tehtävä olla paimen. He ihan itsensä korottaa ja rupeaa tekemään jotain hengellistä työtä. Vaikka Jumala ei ole päässyt edes tavallaan sen oman työnsä alulle sen ihmisen kanssa. Hirveä kiire olla jotain. Ja tämmöiset ihmiset sitten haalii ympärillensä lampaita, jotka on just uskoon tulleita, jotka purematta nielee kaiken. Näillä ihmisillä ei ole auktoriteettia niitä yläpuolella, kun ne sanoo, että Jumala on. Ei niillä ole mitään vanhemmistoa niitä yläpuolella. Ei se ole mitään. He saa huseerata niin kuin tahtovat. Ja näihin ei kukaan puutu. Se on ällöttävää. Sitten ihmetellään, kun ne uskoon tulleet katoo seurakunnista. Ne pettyy, kun tämmöiset harhaanjohtajat aiheuttaa niille kipua ja haavoja. Mä menen siitä tuhoutua aikanaan semmoitteiden takia. Ihan kypsä. Mä oon niin kypsä, mä en jaksa enää. Liirum laarum uskon elämää, mä en jaksa enää.